program. Ego te ai senior ka mancho sa kai au a te ka pua te ka te miai a te o te Fort Good Hope o te Santu ki Wetenok Northwest Territories. Melinda Lubicane Sikasa e wa hindo tin Fort Good Hope. Goba hamagaito a kibig swonan e pewa senagwa. Ego mutan datu skionan e sito skaahok. E gomina hex no ma hok tansi ke se miu mitso tsik, ke se naga toha so tsik, ke se saui tsik, o e gau skik skeita hek manso sa kai awa tsika tit mina ati mi oia tsik. E kusa mina muine stau ya apu ko wista au tu te mi ohki ke ukta mina wits hiweog. E gomina ko ke kouba e ma maunto tsik ukta ina neusap, tahtas tige hui tihta tig nan sohti maski hiugam gohki ge uoge maawak mine tepeap tige goh minu ohti Yamagoa Land Corporation ego mina taagam gohki uet no ohti ego nigan ge gahki uet no te hui tihta tige si toskaa tig ohi manchu sakai kiska kuit. Yukta uista ape uit hiuea koga ki paspista kuma hosion kike mina kehtee kegoa uskaajak. Pukaui ja kekta uista aga peui tsiua ja aga peui tsihta aga ma kaartus kaatama. Egi ma tsihta aga ma pasi kuunama programmi siiga teo ja nuh kumna aga muhteid. Ego nii sugi kui enda tus kaatenaan ja ma nii enda oma usu aga. Egi ma skihki enda uudnama. Ego ma nii maasa kundu aga ma kanda oma usu aga. Ego nii hanii minsa ja ma tsihta maa kogugi ka kustik. Eukta omakana etsi maski kiuja, eukta minä kehteekin huitse aahukeksi, no mä kuahuk. Oma tämän siitä päättä kohe maski kiuja. Pieskis minä eukta, että mä en suutta mä katse muuna tanssika asta. Mä en etkui kippeä juo, pihkuu muuta, se on esipi Mackenzie River. Kui se eukta, että muista mä kuahukehteekin. Oma maski kiuja tanssi ei tapata, eukta tanssi minä ei se. Ei suutna mehe, kun minä tanssi ei saa ja nasta. Ja kun saamme, mitä ne miaset, mitä ne miettämään, kun muhti programma, mä kai siihen, että muin estä on entä on mausohma, että minäkin voin skeittämme, kun minä peskisi se sauhti, mias ne on emma. Täpäs kuitenkin estä on emma, että minä en naakikaa, minä mä en epäse kohti. Ja kun saamme, mitä ne miaset, että kappaa muhti ehkä skeittämme. Den är gammalt att mina beta och bjäsisa gen gammalt sig är vad mina han gott sa sig är vad mina är ju ute keppa kiegi ko är beta mi kimusista ni ko är kiegi ko är mata kiego är ko hiko ke su kima ka ke vanan är man ka pe vaini ka kisma usua ke ko maski ke ka kisma sa ko na den mana pito se tama chiuche. Ewa pahta maakin muutsike ihtahkike, kun hän makaa peikiuwe tunneetsike ikohke miehtahkike. Ego maana kai peikiuwe aika ehkä isnaan tommaan ajok neutti paikana Spainiswe teumeppaa muhtia. Aja maana itu, että se aataa puheessa mitään teen keapsitkin noin sisuutekakin hajaa. Mä kohtsitau puka kiuwean kantou. Antaupa mihäkin nuo kuumaakannakaan. Eikö saamme juopa tenaamse piitos. Tanssikin sen stohteen aoma inniuksen omasuun. Kues miskasuun, eikö sen ei tehtämään, eikö amme sohkima kahkispin, eikö amme skeittämään, eikö minä, eikö aks omasuun, ettei euhtiin. Mä etsikä Fort Good Hope, tämän tahtoa epeä, tsiikauja, uuteen petsin aueen. Ego amme kaitojan ka kuin stohtami tämän summa pietsin aue peisit maa tsihua kuuta. Täpäs kuutskan tuskami tämän sanaa, mistä koske. Ego tämän sekin peitää tsihua, että skimna huuma. Ego kan stohtami kiinni minua kaasuhteppi. Ohtsi itse kuistaa oppi miaa tsihutsi käyptuun maanut. Ego kaihtoni vanma ja suhkii maka.
o te nikani tan si sua pata manoma iniu kiskino masun nan tau mita tata ski o te niai te itaman o ki tai sini mnao kike toska mnao ki kantau koe kiskeita ki tanski se nā te maski ki unetik ki ta ski mna stohta maun poko e kota e kaste tanspi ki kautina mihkan ma maski ki Moa iskan ma kunta poko e utina mihke uni poko taa puehta muune kuta mine sahame kispina nihin mas kihkiä ki katoske ma kahke kispina ega e kuamma kun tamma kiiko e mussim nihko e tapskuut. Mistä ei kiiko e kuta huoma kautina mihke mas kihkiä. Mä tskuma ita huhtuun kaatse muune kuta ohi tapskuut. Kautina me piki oo kautine tohtse minä hikohke. He kuan mä miina auke kahkaa kiu ahte kuak. Auega miina oge mehko nipsiä. He pokan stohta me he kuan anma. Poko he mä naatsi tahka kie kiikoe. Kutta he kuan niko kuska isiin joke kuan pokan stohta kik. Kuah kuhtuun pokan stohta kik maats kauamaa mauku kauimau kaski. He kuan mä miine kutta kapimiksi naamaa tsek. He kuah kiispin kues kapimuas kaujuttu tahkik. He kutta hammam sitä ikikoe kaksi naamaa suok. Miine kapimuhtaa tsiuokie kutta ohtsa aski. Mistä hamme kutta kiikoe. Nieni wapa tenu maksi naamaa suone kuah miine iniusi tsikeun. Uutta haa pihtävä, kun sinä omaa tuuka minkunaan. Kai siihkaa te Chief Silius, kun haamme kutta huapahteen iniusi tsikeune pimpaik. Se maa kutta huapahteen miikki huapkaapin pihtäväin. Eks sinä omaa kea tanske suusihtaa maskehkiä heko minäke tanskeissa maatsho kaski kuntanohka. Eko minä aatsi mua, kun mä kaaskaakin peispäiksi pihkautin itse kauassa kantau. Mä tauksin omaa aatsi patote, eko tansekin se palamassa kaakutsin taisiin niin minua. Mä kevittää hiini pauista, mä kevittää tohtsuutsi suoksi on ohtunamak. Eko saamme suopahtamaan uutta uutta, mitä tähtäisikin.